fucking alone. Leave me alone. Go away. Leave me alone. Fucking leave me alone. I put my trust in you, pushing far as I can go. Follow me. There's only one thing you should know. Mä 4 kertaa enää tiedä, sulle sanoa. Mä en halua olla hauhassa. Liitytkö ottaa joku toisen pöydän? Liitytkö joku toisen pöydän? Ota kammat ja mä tuon toisen pöydän istumaan. Miksi sä tuut tähän pöydään istumaan? Mä sanoin sulle, että hän on olla yksin. Tässä tulee joku vitu vaikea ongelma. Kiitoksia. Kiitos. Ihan oikeesti, vittu tää on niin naurettavaa. Eikö? Tää on naurettavaa. Voitko mennä toiseen pöytään istumaan? Voin. Mutta tuo on naurettava.